aluetelevision lahjavinkit jatkuvat täältä tavaratalon kodinkoneosastolta. Ja äidillehän on tiettävästi aina kaikkein vaikeinta löytää lahjoja. Nimittäin, mikäli ostat äidille jotain ruoanlaittoon, kodinhoitoon tai muuhun sellaiseen liittyvää, on aina mahdollisuus, että hän loukkaantuu, ottaa sen itseensä, miettien, että onko kodinhoitotekniikoissani kenties vaatimisen varaa. Tässä kuitenkin erinomainen lahjamahdollisuus kenelle tahansa perheenäidille, eli Daisy, lehmänmuotoinen smörgåsgrilli, jonka pään avaamalla saat standardikokoisen paahtoleivän laitettua sisään. Sulje ja odota tarpeeksi kauan, jotta leivät ovat paahtuneet kuvan mukaisesti tasaisen ruskeiksi. Daisy on helppokäyttöinen myös perheen pienimmille. Ja vatsahaavaisiin liikemiesperheisiin, joissa normaali kahvisammio ei tunnu mitenkään riittävän, vaativan aviomiehen kovaan tarpeeseen Mokkamaster tuplajurnutin, jolla on hyvä kahvia tehdä aviomiehen lähtiessä töihin. Nopeisiin tarpeisiin voit myös keittää toisella kannulla teetä ja toisella kahvia. Moraalittomille ja vähävaraisille suosittelemme äidin lahjaksi tukkupakkausta WC- tai talouspaperia. Mikä olisikaan parempaa suttuisten perheiden äidille kuin uusi WC-harja? Check it out, it's one of my Sugar Hill Gang, baby, on ATV, rocking with that flavor, you know what I'm saying?